Mutta eikö me keksitä Petrille rappi, jos se dissaa julkiksi? Eikö me voidaan rapata siihen? Joo, rapataan Petrille. Ei se nykyään nyt. Hei Petri, yritit päästä julkisuuteen muiden julkisten kustannuksella. Ja pääsitkin, kun käytit muiden julkisten nimeä. Aika ala-arvoista. Aika ala-arvoista. Sulla ei ole tissei. Sulla ei ole edes yhtään mitään. Mä tiedän, mikä sulla siellä. Mä oon aivan varma, että se on pieni, pieni pili. Niin kuin peeni, kuin Petri. Petri Nygård, sä näytäskö Johanna Tukiaisen, Henna Kalinaisen räpin sinusta? Mitkä fiilikset sulla on? Mun mielestä se on upeeta, että ne edes alentuu räppäämään. Ja se on mahtavaa, se on mahtavaa. Siis Johanna, Henna ja se ihana frendi, joka ei uskaltanut räpätä, kun se ei ollut ihan vielä niin kännissä. Niin. Aivan upee. Mun mielestä se oli vaan huikeeta paskaa. Mitä vastaräppiä? Meinaatko sä tehdä sitten vastaräpi heitä vastaan? En. Hei. Elikkä se, että mä en oo mielestäni kai sanonut esim. Johannasta yhtään mitään. Ja en mä tiedä minkä takia se on nyt suuttunut, mutta aivan vitun sama. Mutta että tiedätkö sä, ne teki rapin. Hei, mä oon sanaton, mä en enää tee mitään rapin.